Writing their own history, Finland look forward to their first ever major tournament appearance. Oikein hyvää iltaa. Suomi, Ruotsi, Saksa, Espanja, Bangladesh, Kambodža, Australia tai missä ikinä tätä jännittävää ja kenties historiallista iltaa seuraattekaan. Itsekin pelaajana yrittänyt päästä arvokisoihin ja sitten valmentaja tiimin jäsenenä siinä ei onnistuttu. Ja... No totta kai et jotenkin outo fiilis, että ei ole ennen ollut oikeastaan mullakaan niinku tuommoista jännitystä ennen peliä, mitä nyt oli tossa pelissä. Tää isoja muutoksia tehty valmistautumisen suhteen. Mutta olihan se selvää, että pelaajatkin tiedosti tämän ottelun merkityksen. Sitten kun peli alkoi, niin sit tuli aika semmoinen niinku vahva olo, että kyllä me tämän hoidetaan. Että oikeastaan niinku alusta asti oli ihan meidän hallussa peli. On November the 15th, 2019, Finland achieved what had eluded generations before them. Victory over Liechtenstein secured their place at UEFA Euro 2020 and a first major tournament appearance in the nation's history. Look at this. This is fantastic. All the Finnish people have waited for this. 80 years. It's been a long trip, but an exciting one, and successful one. What ended in glory, though, had looked unlikely just 8 months previously. Pahin mahdollinen alku, jos ajatellaan karsintosarjan ennakkosuosikin tai lohkon ennakkosuosikin vieraana. Ja jos ajatellaan sitä pelaajamateriaalia, joka Italialla oli, niin kyllä sitten ennakko-odotukset ei ollut kovin korkealla, mutta me pystyimme panemaan mielestä kampoihin. Oltiin arvonnoissa aikoinaan ja saatiin tämä lohko, niin kyllä mä näin heti siinä, että meillä on mahdollisuudet. Italia etukäteen suosikki ilman muuta, mutta sitten meidän lisäksi Bosnia-Herzegovina, Kreikka, Armenia oli mun mielestä sellaisia joukkoja, jotka aika tasavertaisesti voisivat toisesta paikasta kamppailla. Ja... Kanerva's confidence was justified, as Finland won their next four games to seize second place in Group J. It was a position they never relinquished. Key to their form was a forward whose 10 goals in qualifying were bettered only by Aaron Zahavi, Harry Kane and Cristiano Ronaldo. No joo, tässä on ollut aika pitkä aika maajoukkueessa, että on tullut nähtyä niin hyviä ja sitten huonoakin aikaa. Että itse yritän niin kuin esimerkillä, että siellä kentällä teen töitä joukkueen eteen ja sitä kautta nuoremmat jätkät varmaan näkee, että se on hyvä juttu, että jos siellä saat joukkueen, että jokaisella mahdollisella tavalla. Ja... Finland have maintained their impressive form since qualification, even defeating world champions France in November. And the team spirit fostered by Markku Kanerva has been crucial to their success. The former school teacher stepped up from assistant coach in 2016, and Finland will go to their maiden tournament with no fear. Vala uskoo tähän joukkueeseen. Ennen kaikkea oli maajoukkueen kasvojenpesun paikka, sen maineen palauttaminen. Se oli tämä nyt mun missio. Ja se iso tavoite oli tietenkin selvity näihin kisoihin. Ja mun mielestä siinä me ollaan onnistuttu. Mutta totta kai pohjat oikeastaan luotiin tämän Nations Leaguean kautta. Eli kun me voitettiin se Liiga C oma lohko, niin se toi sellaista tervettä hyvää itseluottamusta tähän joukkueella ja usko, että me voidaan se kisapaikka ottaa jopa varsinaista karsinnosta. Niin kuin sanoin, että tämä on ollut niin iso unelma meille ja koko Suomi futikselle, että kyllä niin kuin tätä hetkeä on odotettu. Että niin kuin, kyllä me niin kuin sinne lähdetään tietenkin hakemaan pisteet ja niin kuin
lohko päässä niin kuin jopa jatkoon, että ei tässä, ei lähdetä vaan niin kuin kattelemaan mitä ne kisat on, että kyllä me halutaan niin kuin saada sieltä jotain kotiin tuolta. Finland's inaugural match will be against another Nordic nation in Denmark, who they haven't defeated since 1966. They then face neighbours Russia and finish a tough-looking Group B against Belgium.